lähteellä IEN cella. Ajopuut. Tässä kirjastossa on siis ihan oma sillon, mutta on ollut niin tärkeä aihepiiri kuin lauttaus, siis paikan merkki. Kokonainen osasto tuolla kellarissa meidän luolassa, missä meidän varastot on. Ja tämä aika reippaasti, kun äsken oli aika verkkainen. Tukkipoika on hetken aikaa herra, kun töitä riittää, ettei tarvitse olla talonpojan orja. No niin. Kaikki! Poika se lautallansa on kuin Iisu Herra. Hurra hei ja laulare vaan, ja on kuin Iisu Herra. Pitkät saapat jaksan ja renni hirran kiltus. Hurra hei ja laulare vaan, ja renken kerran. Hurra hei ja laulamme vaan, ja vihjat viiden kerran. Thank you.
Hyvä, loistavaa, että hän on tästä fiilissä. Voi jäädä se näin. Päästään teminkin. Ai joo joo, mä oon laittanut itse lapun, että muista sanoa numero aina, ja tässä sitä ollaan se puhtaan painakas. Laulu numero 23 ja laulu numero 24. Se molli, mutta se Elina soittaa vähän aika harmonikaa, että pääsitte niin kuin sanottu, pääsitte vähän tunnelmaan ensin. Vaille. Nyt me lauletaan sinisiä, punaisia ruusukukkia, koska täällä on puolet uusia ihmisiä ja tosi svengillä. Sitten säästetään nämä pari kolme hidasta, mikä on lämmikä ihan loppuun. Vitonen. Se laulu numero vitonen. Lauletaan siitä nyt ne neljä biisiä, sinisiä, punaisia, rallisemurattoni, isolintumerikotto ja kaunis Elina ja sitten katsotaan mikä on tilanne. Jos siinä on naapuri, voi ottaa hartioista kiinni ja voi läskää tänne takapuolen reisiä. Kaikki kaihonne, niin laittakaa tähän lauluun. Saa tanssia.
Hyvä Suomi, hyvä yliopiston kirjasto.